Tervetuloa seuraamaan vuoden 2025 Kärkkäinen Openia, joka pelattiin tällä kertaa tuolla Nivalan Frisbee Golf radalla, joka on tämmöinen puistomainen rata. Ja täällä selostamassa on Pasi Eskola, joka oli kuvaamassa kisoja, ja sitten kilpailun tournament director ja Nivalan Frisbee-seuran puheenjohtaja Mika Junttila. No niin, kiitos Pasi tästä. Pääsin tähänkin mukaan ja nyt jatketaan takaisin merkeissä tällä kertaa. Siellä näkyy Pidisjärveä ja nivalaista peltomaisemaa. Eli tämä ratahan on ihan siinä Nivalan keskustan laidalla sillä järven puolella. Ja tässä näkyy 18 väylää, jota on hieman uudistettu tälle vuodelle. Kyllä. Tämä kokonaisuudessa on tämä Kalliosaaren Frisbee Golf-aluetta. Meillähän siellä on tuo Pro-rata, Amateur-rata, on putti suoraa, eli tämä 9 korin tämmöistä puttauspeliä, on heittoverikot, on pituusrangeit, löytyy kaikkia frisbee-golfin alalta siellä, mitä pystyy harjoittelemaan. Ja on joskus pelattu ihan pituusheittokisojakin siinä. Ja se tosiaan 9-väyläinen semmoinen vähän lyhyempiä väyliä löytyy. Kyllä. Ja sitten löytyy tämmöisiä ihan haastaviakin väyliä. Tässä näkyy meidän kärkikortin pelaajat. Kisahan oli täynnä, tarkoitti sitä, että sitä vielä laajennettiin siten, että joka ryhmässä oli 5 pelaajaa, joka tämäkin finaalikierros kärkikortilla kesti yli 3 tuntia. Se on ihan merkittävä aika. Tässä tosiaan kärkikortti tasasta on ihan kädessä. Kakkoskortilla ei ollut ihan siellä vielä uhkausta tähän porukkaan, niin siellä Lukas -13, Erik -12, Markus -11 ja Joni -11. Antti oli -8. Pikkusen jäi tuossa etuysillä, mutta tässä on vielä 9 väylää jäljellä. Ensin tämmöisiä lyhyempiä teknisiä väyliä ja sitten löytyy myös pidempää peltoväylää. Tässä taas meidän yksi signature-väylä 10, koivukuja. Eli tämmöinen suora koivujen välistä heitettävä tupulamandon läpi. Kujan leveys semmoinen noin 2 metriä. Se on aika haastava. 2 metriä. Kyllä, suora heitto. Ei sen vaativampaa kuin suora heitto. Ja auttia on vasemmalla on aika lähellä ja oikealla on pikkusen kauempana. Kyllä. Kyllä ainakin omassa pelikirjassa tähän on niin, jos tähän pirko ottaa, niin se on ekstra pirkko. Että Tässä kisassa pelattiin keskiarvolla 3,6 par 3 on tämä. Selvästi yli paarin. Joo, ja kyllähän tästä näkee, että tuulee tuolta järveltä päin. Ja siellä Eerikillä taisi mennä sopivasta netistä välistä. Kiekko löysi aika lähelle koria. Mieluummin ehkä pelaajat, jos saa valita, on pikkusen oikealla, koska vasemmalla on tuo autti ihan lähellä. Jonillakin tuli hyvä se sinne ihan melkein rinkiin. Joo. Ja mitä tekee Lukas? Kyllä se taisi toinen puu pelastaa, ettei mennyt auttiin tuosta. Matkaa jäi korille vielä aika Kyllä. paljon, siinä on melko monta puuta eessä vielä. Kyllä tässäkin on tuo ihan haastava, siis lähärikin on haastava heittää, jos se jää huonosti puun taakse. Että Mutta kukaan ei heittänyt autti. Se on melkoinen sankariteko sinänsä jo. Tähän tulee. 5 ryhmään niin aika hyvin, tai hyvä sattuma, että ei. Lukaksella hyvä lähäri, aika pitkä lähäri, niin sai ihan juureen lähes. Ja Markus varman näköisesti sitä puitten välistä rohkeita heittoja. Pikkusen jäi Markukselle semmoinen mukava putti kohti auttia. Vasta tuli putti auttia kohti. Hyvin tulee kävi sieltä vielä paitsi, että koivukylkeä, että pomppasi eri suuntaan. Tai väärään suuntaan tuosta korista poispäin.
Eerik keskittyy. Yli 10 ollaan. Kyllä, ihan fiksu päätös tähänkin, vaikka tietysti jo pientä hyökkäystä varmaankin yritti, mutta taas ehkä kiekkopuolta nopeampaa alas. Kyllä, sieltä taas Joni kyllä yritti Puu pysäytti mukavasti hyökätä tuohon. ja puun kylki pelasti etenemisen. Kyllä, Markus vahva vastatuliputti ei tarvinnut yhtään se. Kyllä se pysyi. Meni pikkusen oikealle korista, mutta... Hieman mietti kiekko siinä, mutta sinne se jäi. Se ei käytti suorastaan. Tässä ollaan tosiaan niin kuin Nivalan keskustan laidalla. Tästä alkaa jo peltoja ja järvi näkyy tuolla. Joo, tässä on ihan järvenranta tontteja, sanotaanko näin. Tästä on tulossa kaikille, joka pelaajalle par, joka on siis keskiarvoa parempi. Kyllä. Ei tullut pirkkoja, mutta ei tullut bogejakaan. Että tästä, ehkä tämän väylän kohokohta oli tämä, mikä nähdään nyt, eli koivukuja selätetty ilman yhtään bogia. No joo, kyllä näinkin voisi sanoa, että se on kyllä koko ryhmälle niin loistosuoritus, että näin sattui käymään. Suuri osa pelaajista on varmaan ihan tyytyväinen, jos paarin tuosta saa. Kyllä, paari on tuohon ihan pelikirjan mukainen tulos. Sitten väylä 11. Tämäkin on tämmöinen lyhyempi, mutta tekninen väylä. Tekninen väylä. Tuossa on puskan ja puitteen välissä tuo aukko, mistä tähätään tuonne korille ja siinä on haasteita matkalla. OB:ta on vähän joka puolella. Tämä on yksi radan lyhyimmistä väylistä, mutta silti haastava. Tuo puskan jälkialue, juuri tämä mikä avautui tässä, niin se tuo taas oman tuulenkin tähän mukaan sitten täältä aukosta. Että paljon pitää ajatella, mitä tässä tekee. Markus rohkeasti suoraan puskaa kohti, mutta vakaa kiekko tehtävänsä hoiti ja siinähän se on 4 metrissä koristaa. Kämmen peli näyttää olevan suosiossa. Tosiaan lähtee kyllä ottaa puskaa yli ottaen kämmenellä. Se on näkynyt tälle väylälle nyt tämmöiseksi tavallaan uudeksi heitotyyliksi. Ja Antille jää vähän lyhyeksi. Anttikin lähtetään yrittämään, mutta hieman jäi lyhyeksi ja putosi tuonne etulinjaan. Tämä on myös niinku potentiaalinen holariväylä. Ehkä melkein eniten tulee tähän holareita. Joo, kyllä. Voi sanoa, että tällä väylällä on tullut eniten holareita. Jopa itsekin olen heittänyt tällä väylällä ainakin 3 holaria. Lukaksella jäi hieman lyhyeksi. Entäpäs Joni? Niillä on hyvän näköinen. Vähän kääntyy yli, mutta se ei haittaa. Puuosuma tällä kertaa ja osuma ohjaakin koria kohti kiekon. Siinä ei jäänyt montaa metriä. Ei myöskään tuossa. Kyllä. Hienoa. Ai. Pomppasko korista auttia? Ei mennyt auttia. Eikö jaksanut auttia? Aika lähelle meni, mutta ei jaksanut ihan auttia. Joo, tuossa on tuo vaara, että tosiaan puunkylästä saattaa kimmota sitten tuonne auttiin. Joo, eihän se mennyt auttiin asti ja siitä puttausta koria kohti ja sitten Eerikillä noin 10 metriä. Pikkusen jäi matalaksi. Pikkusen aavistuksen. Puttihan muuten oli aivan loistavan näköinen. Antti 9,9 metriä. Nyt on ollut mittamies tarkkana. Aavistuksen meni oikealle kettiin. Hyvän näköinen putti, kyllä se pomppas pois. Jonilla ei paljon ole enää tuossa työtä jäljellä.
Tässä väylällä oli tämä meidän Kärkkänen Openin erikoisuus. Meillä oli täällä piilotettu markkeri tällä väylällä, jota sitten pelaajat saavat pelatessaan etsiä. Ja se oli tuossa puskassa, tuossa Jonin lippalakin yläpuolella pikkasen oksien välissä näköpaikalla. Ja kyllähän sieltä sitten eräs pelaaja sen lopussa löysi. Ja sitä ja saa jonkun palkinnosta. Kyllä, siinä oli eri lahjakortti Kärkkäiselle oli sitten palkintona. Markukselle ja Jonille pöörit ja oliko muille sitten paarit? Kyllä. Näin se taas mennä, kyllä. 60-metrinen väylä, 11 suoritettu ja tässä on vielä Jonin tyylinäyte. Siinä se kiekko menee suoraan, pikkusen lähtee vetämään oikealle ja Sieltä noin nätti koivun kylkiosuma ja nätti hipsu. hipsu ja korja kohti. Väylä 12, aika par 3,90 metriä, aika paljon mennään tuonne vasempaan. Joo, tällä väylällä ratamestarin yksi erikoisuuksista taas ja tämä on hyvin tekninen väylä. Tässä väylällä täytyy osua tuossa noin puolessa välissä, niin kuin väylää lähtee kaartuen tuonne vasemmalle, niin siihen tiukkaan kohtaan. Ja Eikä nyt alkaa nyt juuri tästä. tässä lähtee tuonne vasemmalle, niin tästä näkee tuo linja tuonne korille, niin tähän täytyisi osua. Ja se on ollut haastava. Tämä on pelattu keskiarvolla 3,3. Ei ihan hirveästi varmaan pirdiitä tästä tuu. Joo, kyllä tähän pirkkoja vähän sen näkyy. Mutta taas sitten kun tähän tekee sen pirkon, niin kyllähän se sitten palkitteekin. Joo. Kämmen on varmaan harvinaisempi heitto tähän. Joo, tässä kumminkin rolleria näkyy välissä. Ja Markus lähti rolleria ottamaan. Sieltä se tulee. Se tulee ja... Joo, kyllä. Kympiringin pitemmällä puolella, mutta niin taitaa se olla ihan pitkällä koitolla. Kyllähän tuossa on todella harvoin on semmosia, että on ihan nostolla avaus. Joni lähti ottaa tommosen peruslähäriin sinne. Ja mitä tekee Antti? Antti lähti kanssa Osuu oksaan oksaa tuossa. alapuolelta. Oksakkaan tippuu. Nyt en kyllä nähnyt loppua, että mihin se meni. Kyllä siihen jäi vielä varmaan 20 metriä tai Kyllä mä jotain. veikkaan, että se kumminkin tosta kun se pomppaa, niin se käy siihen keski kuuseen kuitenkin, että taisi jäädä vielä matka. Sitten Erik. Eerikki lähti vähän oikaiseen sisäkurvista. Kyllä se vaan siinä puun kylkeen kävi. Lukaskin lähti aika matala. Täytyy Lukas varmaan yrittää On vielä niin tarra tuo sellaista nurtti täällä, että ei skippaa mihin. skippipomppua korille, mutta taas vielä hieman pitkä. Paitsi niillä väylillä, niin se toivoisin myöskin. Tästä on vielä 30 metriä ainakin. Ellei 40. Joo, kyllä. Kyllä, peruslähde. Varman näköinen. Tälläkin väylällä on tietysti tuo alkupätkä tuossa, että jos se kiekko sattuu noihin ensimmäisiin puihin ja pomppaa vasemmalle, niin sieltä on haastava lähes. Se on mörri. Kyllä se on mörriä, joo. Pieni huono osuma koivuu ja pomppaa pois korista. Tai korista päin pois. Joni, Joo, kyllä, sitä ei joo, niin oikein... pelikirjassa selvä paari tästä on hakusessa. Markuksella 11 metriä jäljellä. Se on taisi olla Pirkko Putti. Kyllä, hieno Pirkko. Joo, näin. Tähän otetaan Pirkkoja tällekin väylälle. Helppo laji.
Ja vannaan päältä. Luukakselle parputti sisään. Tarkkaa suorittamista. Antti myös puttamassa paaria. Eikä se nyt koivutee vähän häiritä. Ei haittaa. Ei haita. Jonille paari ja Eerikille paari. Kyllä. Joo, Markus pirkotti tämän haastavan päivänä. Hienolla putilla. Siellä se lepää. Sitten on väylä 13, myös tämmönen lyhyt oikealle karttava väylä, 55 metriä. Tämä on varmaan radan helpoin tai helpoimpia. No ainakin lyhyimpiä väyliä on tämä. Tässä tuo haastetta ehkä nuo tiukat puuravot tuolta, että pitää heittää. Siinä on parikin linjaa, millä sinne voi lähestyä, mutta tässä on vaarana se, että puun kyljestä pomppaa taas tuonne vasemmalle auttiin, että tarkka heitto. Ja lopussa tietysti tuo iso kivien vieritin tuonne korin lähettyville vielä vähän haittaamaan. Että Samaten jos heittää tuota maandosta ohi, niin se dropparikin on, no siinä on ainakin puita aika paljon, vaikka siitä ei pitkä matka ole tuonne korin. se kävi siinä. Meni vähän sisään kurviin tuo aloitusseitto ja osuikin puihin. Sitten nähdään Rysty Antsaa. Rysty Antsa muuten on erinomainen valinta tälle väylälle. Ja se on myös Kyllä. kaunis heitto, jos se tekee niin kuin Joni juuri teki. näin. Sitä nätisti kiveen ylitse ja kori. Olisiko 2 metrissä? Antti lähtee kämmentä heittää. Sekin meni vähän sisään kurviin. Kyllä meni puukylkeen. Tällä välillä tuommoinen heittopaikan vieressä tuommoinen vanha koivu oli tuossa, joka ne kaatoi joku vuosi sitten pois ja jättivät tuommoisen pitkän kannon siihen, niin tekasiin siihen tuommoisen penkiin sitten. Ja miksi ne muuten jätti tuo ihan koristeeksi tuon pitkän kannon? Näin sehän varmaan kävi, että jotakin siinä oli, että oli päättänyt näin sahata sen vähän korkeammalta poikki. Joo, siihen tuli komia penkki. Varkuksella on 20 metriä varmaan melkeinpä lähestymistä. Noista penkkeistä puheen ollen, niin tälle vuottahan saatiin noita penkkejä myöskin tuonne meidän radalle. Saatiinko me 13 kappaletta niitä sinne, että meillähän on melkein Muutama oli ennestäänkin, siellä on melkein joka väylällä pääsee joka istumaan. väylällä on penkit. Antti kolistelee koria, mutta ei aivan riitä. Kuaksella ei olisiko 7 metriä tai ei ole niinkään 6 metriä. No Erik puttasi ohitse. Se meni oikealta ohi. Siellä on takana myös tuo Altti tai tuolla vasemmalla, mutta ei kuitenkaan mennyt sinne asti. Joo, lisättiin viime vuonna tuo taka-autti tälle väärälle. Ja sitä heittää semmoinen sopivan mittainen heitto, ei saa enää roivata vaan pitkälle. Luukas ottaa paarin. Joni. Joni Pirkko. Ja Eerikillä putti. Nyt Se menee varmasti. Kyllä. Eerik aloittanut takaisin 4 paarilla, samaten Lukas. Joni pelannut 2 alle ja takaisin. Markus Paar. Samaten Markus Täytyy pelannut sanoa, 2. että oli haastavaa tämä väylä pojille kyllä nyt, että tuli muutamia heittoja tuon sisäkurviin kyllä tässä. Että Joo, Jonilla tämä meidän kämme Antsa, eikö tuo Rysty Antsa, niin
Tämä on hienon näköinen heitto kyllä. Se on lajin kaunein heitto, tämmönen ylikääntävä antsatai. Nyt oli ne lyhyemmät väylät on pelattu ja nyt päästään tänne pellolle, eli ensimmäisenä väylä 14 par 3. Tällä oli mittaa 100. Miten pitkä väylä tämä oli? Ei tainnut 100, olisikohan 90 jotakin. Joo. Mutta kumminkin tähän on taas tullut näitä pensaita tähän ympäröimään tätä väylää. Ja sitten korin ympärillä tuo seiväskehä. Meidän heinäseppäät on jo vähän antautunut, niin on sitten modernisoitu tätä Joo. kehää tässä. Mutta tämmöinen avaralla tilassa oleva ja tuulinen paikka, niin sopiva kiekkovalinta pitää kyllä tähänkin väylälle tehdä. Että ei välttämättä ihan mikään helppo. Ja tämä on siinä mielessä hyvä väylä. Tähän voi heittää ihan mitä vaan. Voi heittää niinku kämmentä ja rystyä ja antsaa ja hysseä ja uksia. Joo, kyllä. Ja varmasti juuri näitä kaikkia tässä kisa-aikana tänne on heitettykin, että täällä on monipuolista pelaajaa mukana. Ehkä tämä on se meidän perusklassinen heitto tähän, että tuolta korkeampi hysse vaan oikealta sitten sinne. Että uskoisin, että varmaan suuri osa tästä ryhmästä sillä tavalla tänne tuleekin lähestä. Se oli jo vähän niin kuin piikkihyssiltä. Joo, pikkasen meni taas sisäkurviin tuo, mutta kiekkohan pysyy pelialueella. Tämä on pelattu keskiarvolla 3,2, eli vähän yli paarin. Finaalikierroksella kaikki luokat yhteensä. Ja sieltä Erik lähtee myöskin korkealla hyserillä. Ja pysyy sisällä. Jokin, se oli täydellinen heitto, mutta jatko. Joo, se meni just tuon kori alle osuu ja paalulinjan yli, niin siitä voi olla hankala putota. Meillä on Nivalassa tätä legendaarista Jarro Heinää Ylivieskasta. Tämmönen termi on meille tullut tänne ja niinhän se kiekko pysähtyi sinne. Joni puttaamassa. Se jää vähän matalaksi. Markuksella 9 metriä, mutta nuo paalut nyt kyllä haittaa tuossa jonkin verran ainakin. Ei haitannutkaan. Hieno putti Markukselta ja se taisi olla aika keskellä koria. Anttikin joutuu vähän asentua sitä hakemaan välistä. Oi, kiipesi, mutta kiipesi pikkusen ohi. Joo, harmillisesti. Harmillisesti. Ja sekin pompas painon päältä. Tuossakin haittaisi vähän nuo Kyllä se haittaisi. paaluvarustusta. Oli se tuossa, että joutui pikkusen haaristelemaan tuonne vasemmalle päin ja heti se tuo semmoisen pienen vaihtelun siihen. Lukas Pördi. Joo, hieno putti ja tärkeä putti, koska nyt se on Markuksen kanssa, Lukas on Markuksen kanssa tasoissa. Joo, Markus on nyt tasoissa Lukaksen kanssa ja pelihän on suorastaan jännittävää tällä hetkellä. Joni siinä 1 perässä ja Erik 2 perässä. 4 väylää jäljellä. Antti on siellä -8 edelleen. Mutta edelleen 2 heiton sisällä 4 pelaajaa. Kyllä, tiukkaa on. Tässä voi käydä ihan miten vaan. Seuraava, meillä on väylä 15. Pitkä loivasti oikealle kaartuva väylä. Vasemmalla OB-tasku tuolla. Mikä siitä tekee niin vaikea? Eli tässä on väylä 15 par 310 metriä, niin pituus ja tiukka autti vasemmalla. Tässä on aina mukava ottaa Pirkko tällä väylällä. Ehkä tästä tietysti tämä mitta
Ja sitten sopiva kiekovalinta siihen ja tuuliolosuhteet. tuossa tuo pieni hazard-alue näkyy just tuossa alhaalla. Se ei varmaan, no tuleehan sekin jollekin peliä. Tulee se peli. Siinä on myöskin tuo sidetty puu on siinä uutena kanssa ja hazardit ja Takaa autti aika lähellä. pientä tämmöistä golfkenttämäistä yksityiskohtaa tällekin väylälle kotettu tuua. Markus avaa kämmenellä. Ja sieltä se hazardikeppiin taisi käydä ja Tuli peli. pyörähti kumminkin pelialueelle. Jää vielä pitkästi putattavaa, semmoinen 25 metriä varmaan. Markus taisi ottaa ihan taas pelikirjassa paarilta näyttää tämä. Lukas lähti kyllä hyökkää ihan selvästi ja jäi pitkälle putille. Tuolta on hankala putata, kun nuo okset on kuitenkin tuon verran alhaalla. Joni lähtee Rysty Anhaiseria. Jonihan oli tässä vahva, mutta nyt taisi tehdä tuulitepposet ja kyllä kiekko meni OPlle tuolla. Joo, tämä on vähän kuumottamaa heittää niin rystyä oikeakätisen tässä. Tää luottaa Joo, kyllähän rysty pitää tässä napakasti heittää, että siinä se kiekkovalinta taas korostuu, että tässä ei voi löysätä. Antille käy ihan sama juttu. Kyllä. Antilla taas kumminkin mennä tuolta täältä pitemmältä OPlle, että saa kumminkin tuosta pitkällä putilla todennäköisesti jatkaa. Nyt on korkea, Ja mitä tapahtuu? mutta kääntää hyvin. On hienon näköinen heitto Joo. se. Tämä oli paras tähän Kyllä, asti. juuri näin. Ehkä sinne kympiringiin tietämillä tuo kiekko. Siellä on pyyhkeen koukkaus. Taidan näitä, Joo, hyvin onnistu. joo, vaikka kuvaajakin oli suoraan edessä, niin tainnut sattua ennenkin, niin onnistunut hyvästi. Eli Jonin kolmas heitto lähäri tuonne. Samoin Antilta lähti huomattavasti lähempää, mutta myöskin kolmas Joo, heitto. tästä Antti pääsee jo kokeilemaan. Oikealta ohi. Näyttää, että Markuskin lähtee kokeilemaan. Ei aivan onnistunut. Ja sitten Lukas taas on lähimpänä ja Se jää kyllä se on matalaksi. tuo oksien alta puttaaminen. Joo, tuossa muuten tekee, että jos on avaus tuolla vähän oikealla, niin siellä on aika paljon puita ja matalia oksia. Kyllä. Kyllä, sieltä. Hieno Erik. putti. Hieno putti, birdie. Ja Erikhän Ja etuysillä joo. naulassa näitä pitkiä putteja monta. kyllä, siellähän on nytten useampi pelaaja tasatuloksessa. Joni ottikin pokin tuossa. Joni otti Joo. takapakkia tässä. Lukas Paari. Markus Paari. Eikä Luukas ja Markus on -14 ja Antti Pokki. Lukas. Erik Markus, joo. -13, Joni -12. Edelleen tiukka. On tiukka. Siinä Erikin hieno putti. Ja loistavasti tietysti avausheitosta. Ei väpätä kiekko putatessa. Kyllä. Joo, kyllä tässä pitäisi tuo avausheitto saada tuohon taskuun. Juuri näin niin kuin Eriksen heittikin tuohon, niin tuosta tasaiselta se kumminkin se puttaus on helppointa. Sitten päästään Saariväylä, väylä numero 16, par 3, 80 metriä ja hieman alamäkeä. Joo, että pisaramainen saari tiukkenee tuonne korille. Että tässä riskiotto palkitsee, mikäli se onnistuu. Ja jos ei avausheitto osukaan tuonne alueelle, niin sitten dropparilta jatko. Kori on tuolla aika lähellä auttia tuolla pisaran kärjessä. Sitten. Joo, ja siinä on vielä tuommoinen kivi taas tuossa eessä. Se oli joku raahannut, ei... Joo, kyllä se Jossain vaiheessa. vyöryteltiin käsipelillä.
No ehkä siinä oli vähän konevoimaakin mukana, mutta tuohon eteen rekvisitaksi. Erik aloittaa. Hyvältä näyttää. Kyllä, rohkia lähtää. On juuri täydellinen. Se oli täydellinen. Tässä myös väylät risteä, eli siinä nyt kulkee muita ryhmiä tuolla taustalla. Joo, väylä 8. Pelaajat sieltä menee takaa. Markuksella kans hyvän näköinen avausheitto. Ja no kyllä se kivi, se on oikeassa paikassa. Sitä kiveltä on semmoinen 7 metriä. Se on 7 metriä, kyllä. Kiven takaa. Nyt näyttää vähän pahalta, mutta pysyköhän pelissä. Pelialueella? Nippa nappa. Kyllä, se on siinä juuri pelialueella. Sitä ei ole enää pitkä putti. Joo niin. Sieltä kiven takaa. Muljahti hyvälle putille. Antti vaihtaa vielä kiekkoa. Antti lähti ottaa kämmen linjalla. Vähän menee oikealle. Se jäi. Ottiko Jarro Heinä kiinni? Otti, Jarru Heinä teki tehtävänsä. Taas, kyllä se on nämä havainnut, että... Onko se joku uusi lajike, Timoteen alamuoto? Oi, hieno putti muuten, mutta meniköhän pikkusen vasemmalle? Joo. Lukaksella oli ihan aika rajalla tuo avaus, mutta pelissä kuitenkin. Markuksella jäi vähän vaisuksettu. Täytyy vähän kiveä häiritä kuitenkin siinäkin. Antti laittaa. Antilta hieno putti. Ja birdie-kortti. Lukakselle myös birdie. Erikillä oli tämän välillä CTP-voitto meni sinne ja Pirty. Joni ja Markus tapaarit. Eli Lukas karkas nyt yhdellä siitä ja Erik ja Markus on ton kakkosena. Nyt onkin 2 väylää, 2 pidempää väylää jäljellä. Molemmat on par 4. Joo, tosiaan seuraava 17 väylä on uudistettu. Sitten se viime kesänä tuli ja nyt sinne on tullut vielä lisää pensaita ja kyllä, puitakin on siirretty sinne. Joo, viime vuonna siirrettiin puita ja se väylän muoto hajettiin siihen ja tälle vuotta sitten tuli pensasta. Ja... Par 472 metriä, tuo loppupää on varsinkin semmoinen aika saarimainen ja niin kuin aika pieni on tuo koriympäristö alas. Tässä halusin kuitenkin kunnioittaa sitä aiemman väylän pitkää antsa-heittua, että tässä on periaatteessa, että mitä pitemmää rohkeammaa avauset otat, niin sitä helpompi on lähäri ottaa. Ja tännekin on löytynyt heinäseipäitä. Kyllä, tännekin on löytynyt heinäseipäitä ja sitten pensaasta tuonne keskelle väylää, jotka on osoittautunut olevan juuri oikeassa tai väärässä paikassa. Eteläkoriin lähettyvillä sitten onkin paljon. On pensasta ja on mäkiä ja on hazardia. Että justiin siinä mielessä tämä pitkä avausheitto palkitsee sitten enempi. Että helpompi ottaa lähäri kauempaa tänne on sitten muillakin tapaa riskimpi heittää. Tämäkin heitetään täältä vähän niin kuin korkeammalta. Avausheitto. Kyllä sieltä ihan hyvän näköinen avausheitto tulikin Eerikiltä. Luukas lähtee myös kehittämään kämmeitä. Aika paljon tähän heitetään niin kuin rystyantsaa, kun tämä on niin pitkä väylä, mutta kämme on toisaalta myös varma. Paitsi mitenköhän kävi tämä jäi auttiin, tämä ei avaus. nyt kyllä, auttihan se oli.
Ehkä jäi hieman liian matalaksi tuo, niin ei kiekko ehtinyt kääntää oikealle sitten. Antti heittää myös kämmentä. Se tulee niinku aika pitkälle, eli just noista heinäseipästä ohi, mutta ei tainnut jäädä tuohon pensaan taakse kuitenkaan liikaa. Ei ole kyllä tuossa pensa ihan vieressä, että tuommoinen perus keskiväylä lähde. Markukselta myös kämmen peli tähän. Se meni ihan hyvälle paikalle, ei näkynyt toki kuvissa. Ja tässä nähdään muuten sitten hieno heitto. Joo, niin, Se liitää. heittänyt näitä pystyheittoja näihin antsaväylille ja sieltä hieno pikku fleksi tuohon loppuun sitten ja täydellisellä paikalla. Tästä kohin meni Lukauksella tuonne vasemmalle. Sieltä löysi puulipaikan, jatkoheittopaikan mukisematta ja Markuksen lähäri, pitkä lähäri. Nyt pitää osua tarkasti. Kyllä taisi näyttää siltä. Se tuli ihan se on siihen 6 metriin. Siellä missä pitääkin. Lukauksella lähtee nyt kolmosheitto. Näyttää hyvältä. Näyttää kyllä hyvältä. Pieni skip. Kyllä, Se se tuli on aivan täydellistä. Joo. Hieno Juuri heitto. tuohon sviittipaikkaan tuosta pensatteen yli hazardiin oikealle puolelle. Erik heittää lähäriä, korkea tulee. Aivan täydellinen osuma. Täydellinen, Kummes. mutta se sen verran pomppasi kulmalle ja lähti pyöriin. Antti otti taas korkeaa. Aika lähellä käydään hazardia, mutta jääpeli. Lähäri, mutta sieltä hazardiin hipoen niin pelialueella. Nythän tästä näkee tämä, kun on täällä lähempänä, niin lähäri on helpompi heittää. Ja Joo. siitä se Joni tommosen pikku nepin ja kori alle suorastaan. Eli Eerikiltä lähtee tästä parputti. Autit on tiukat, mutta toisaalta se aiheuttaa myös sen, että sitten sä pääset puttaan kuitenkin melko läheltä, vaikka menisi auttikin. Kyllä, hieno putti Eerikiltä. Antilla lähtee pöydiputti tästä. Sinne. Kyllä. Keskellä laitetta. Antti pelannut 3 alle. Markus pelannut 8 alle tämän finaalikierroksen. Erik 7 alle. Lukas otti paarin tähän. Ja nyt Siellä oli Markusella suorastaan Markus lähellä mutta ei kuitenkaan. Juuri sopivasti yli hazardin. Eikä sehän tarkoittaa sitä, että kun lähdetään viimeiselle väylälle, niin Markus ja Luukas on -15 ja Joni on... Erik on -14 ja Joni -13. Kyllä. Antti -9. Tosiaan nyt siirrytään viimeiselle väylälle, väylä 18. Pitkä vasemmalle kaartuva banaaninmallinen väylä. Väylällä on golfkenttämäisiä piirteitä, on mäkiä, on hazardia, on pensaita. On linja-autopysäkkikin löytyy. Linja-autopysäkkikin löytyy, on monta yksityiskohtaa. Ja On pelattu muuten keskiarvolla par 4, niin 4,9, eli onkohan ehkä radan vaikea väylä? Taitaa olla. On vaikeimmista väylistä, että vaikka tämä on tämmöinen tilaava, niin on tähän tullut haastetta tälle väylälle kuitenkin. Se tekee myös korotettu kori sillä kummulla ja siinä hazardi vielä sitten. Tässä alla näkyy myös tuossa nuo 2 hazard-aluetta tikutettuna.
Sitten kaarretaan vasempaan kohti koria. Joo, kori eteen on tehnyt muutamia vuosia sitten tuo reunuksen ja siellä on sitten tasainen tuo puttialue tuossa korin ympärillä korotettu kori. Ja siinä on tuo punainen matto tuossa korotuksella, että siinä joskus lähtee kiekko pyörimäänkin. Tuossakin aika tiukat autit ja sitten jos heittää tuohon puukorotukseen, niin se on yhtä kuin sä ajat hazardisi. Kyllä, hazardi on siinä puureunuksen etupuolella noin 2 metrin kaistalle siinä. Tässä päästään heittämään niin Nivala-ringin läpi, eli Nivala-portin läpi. Antti aika rohkia pitkä vasemmalle. Se meni auttiin Mitenkä? tuonne sisäkorvin puolelle. Itse asiassa ei oikein tässä näy kuvassa, mutta Kyllä tuo heittolinja, kyllä, autti siitä tuli. Kyllä tuo heittolinja sen näytti, että ei tuolla taida mennä pelialueelle ja ei se myöskään mennyt. Onko Joni, eikö tulee Markus sieltä? tässä on tietysti tärkeää päästä pelialueelle. Kyllä. Nyt on tuuli itse asiassa tyyntynyt paljon, mitä se oli tuossa muutaman väylän aikaisemmin. Tässä väylällä monesti Markus ihan tuntuu. selvästi pelikirjassa tommonen perusavausheitto tuohon pikkasen alle puoleen väliin väylästä. Joni kanssa ottaa varmaan hyssejä väylälle. Ja just pomppas hazardin paremmalle puolelle. Aika vaisusti pojat kyllä nyt ottaa tuohon. Tuosta on vielä pitkästi korille. Katsotaanpa Lukas. Eli tämä on Erik. Eikö korjaa Erik? Erik ottaa nyt vähän enempi tuota väylää pitkin tuonne sisään. Nyt tulee pitkä Nyt heitto. on pitkä heitto, kyllä. Juuri näin. Se oli pitkä. Joo, tuota pitemmälle ei juuri näe tässä heitettävän kyllä. Se oli semmoinen joku 130. Nyt tulee sitten Lukas. Matalainen. Lukas otti matalan. Pysyykö pelissä? Pysyy. Kyllä pysyy, joo. Tästä on vielä myöskin korille matkaa. Sitten on se vaikeampi heitto, eli lähäri sinne pienehkölle alueelle. Pitäisi kumminkin olla rohkia. Antti joutuu heittämään aika aikaisin. Ja itse asiassa tuo sinun pensas nappasi sen, se oli tulossa pelialueelle, mutta se jäi auttiin. No niin, sitten pensas oli pistetty juuri sopivaan paikkaan. Ja Siinä vähän keskusteltiin, että tuliko se peliin tai kävikö, mutta ei se käynyt, eli Antti heittää tuosta vielä uudestaan. no niin. Näin silloin tehtävä kerran kiekko ei ole käynyt pelialueella. Ja nyt vähän parempi sitten. Kyllä, siellähän se on. Se oli ihan täydellinen, se meni niin kuin puhutaan, 3 että heitti metriä. punaiselle, niin se on siellä lähes matolla sitten. Sitten No on niin, tässä on Markukselle tärkeitä lähäreitä. Sieltä lähdetään mäntyä kutkuttelemaan ja kyllähän se männyy sitä vasemmalta puolelta ja koriin. mäen juureen. Korin alla olevan mäen juureen. Täydellinen heitto kyllä. Tässä tuli nopeassa tahdissa heittoja, eli Jonin heitto tuli tuonne. Ja niin jäikin sinne alas. Alas se Lukas. heitto. Lukas. Meneekö männystä läpi? Se meni, jäi sinne Nähdään, 5 metriin suunnilleen. Sitten meidän Erik heitti tämän pitkän avausheiton. Nyt on pienempi lähäri. Kyllä, siellä se on tasaisella ja putilla. Eli nyt on Markus ja Lukas on tasan -15, Erik -14, Joni -13. Ja Erik ottaa sitten birdin ja nousee tasoihin. Paitsi Lukas nyt ottaa myös birdin ja pääsee -16. Eli siinä on Jonilta jäi yksi välilähäri tuosta näkymättä, mutta se Joni otti siis Joo. paarin. Ja Antille tuli tuplabogi.
Ja Markukselle tärkeä pikkuputti. Kyllä. Ja Markus ja Lukas tasaan -16. Niin tämähän tarkoittaa sitä, että palkintosijoja joutuu sudaroimaan. Oliko monessa luokassa, niin tuliko sudarit, oliko monet sudarit näissä kisoissa? Muistaakseni sudarita oli muutama tässä, koska tässä oli palkintosijoja MPOssa kumminkin. Olikohan niitä 7 kappaletta? Tästä muuten näkyy, niin 4 kärkikortin pelaajaa on 4 ensimmäistä, että Antti hieman tuonne laski, mutta Antti on siellä 10. Mutta Markukselle ja Lukakselle on tulossa tässä. Täällä nyt varmaan tarkistetaan vielä pisteitä. Joo, tässä joudun pistämään tosiaan sudarita pelaamaan. Tässä oli muissakin luokissa sitten oli palkintosijoilla oli tosiaan noita tasatuloksia. Niin meillä pelattiin ykkösväylältä lähtien, eli vuotosta kun pelataan, niin pelataan sitten niin kauan, että se ratkii, ja tässä kerronkin, miten pelataan jatkopelissä. Sitten myöskin väylältä 6 lähdettiin pelaamaan tuossa toista sudaria. Siinä arvottiin jo heittojärjestystä. Eikä väylältä 1 niin kauan kun ratkaisu löytyy, niin tässä lähiväylillä pelataan. Väylä 1, 105 metriä. Hyvä heitto, mutta jäi kuitenkin puttia semmonen. Kakkosrinki meni varmaan tuo. Joo, kakkosrinki kyllä. Ja sitten Lukas Lähtee aika... Se meni itse asiassa... Ai, se oli pitkä. Meni puoli metriä pitkäksi. Alttiin. Markus laittaa lähäri sinne. Ja nyt tarkoittaa sitä, että Lukauksen pitäisi tämä saa putottua sisään, että se olisi vielä pelissä mukana. Voi siitä ottaa. Näinhän se käy. Paari. Eli siitä pelit jatkuu edelleen. Siinä oli varmaan 15 metriä, olisiko ollut. Sitten kakkosväylä, par 445 metriä. Jyrkkä käännös oikein tuo Mandon jälkeen. Tässä varmaan sudareissa niin avataan sitten vuoroväyliä aina eri järjestyksessä. Nyt taisi kyllä mennä auttiin. Joo, Mando meni oikein, mutta se meni siihen oikealle auttiin. Se tarkoittaa sitä, että drop zone. Drop zonelle. No. Joku huki siellä on kiekkona. Huklappi. Sehän menee sinne sviittiin aika hyvin. Sviittiin. Tässä näyttää sitten olevan pientä ratkaisuaineista tällä Markuksella lähtee tästä toinen. Jos se menee milliin, niin se on... Se ei mene. Oi, mutta meni puun paremmalle puolelle. Joo, kyllä. Siitä voi putota vielä pöydin. Lukaksella lähtee 3 heitto dropparilta. Tosiaan tämä, mitä nyt pojat tässä heittää, niin tämä on toinen lähestymistapa tähän, että tommonen pikku ässä tosta. Jonka tuo puu usein etupuolelta, mutta nytkin sattuu juuri niin, että osuikin puuhun ja se ei mene puun läpi. Mä en muista, että mä olisin nähnyt yhtään, joka olisi mennyt puun läpi. No, okset ottaa kyllä aina ja kaikki. Joo, meillä on Ylivieskassa 1 onnekas ja Nivalassa 1 onnekas heittäjä, jotka aina silloin tällä sattuu saamaan tuosta läpi. Ne aina tunnistavat itsensä, kun tämä sanoo ääneen. Ja ne aina kokeilee sitä ja joskus menee läpi. Kyllä. Hannu Hanhet. Nyt on Lukaksella lähtee jo putti täältä puun alta. Ja oksaan se kävi. Oksaan. Ja
Niin, kyllä se Markussa taitaa olla muuta kuin ei tarvitse välttämättä mennä koriin tämän heiton. Niin. Ei tarvitse. Se itse asiassa kysyi vielä tuossa varmasti, että se riittää tuo paar tästä, niin kuin riittääkin, koska Lukaksella lähtee jo sitten bogiputti. Kyllä. Mutta tiukolle meni ratkaisut. Joo, siinä Pienet tuulet. pienet tuletukset, kyllä. Ehkä kuuluu hieman korvaa sellainen pieni jee. Mutta Markus Lööf vie Kyllä, avoimen luokan Markuksella taisi olla mestaruuden. itse asiassa jo aika mones Kärkkänen Openin takana ja jos oikein laskin tätä tai muistelen, niin ensimmäinen voitto hänelle. Ja sitten Markus taas sanoi, että se on Kapina Openissa ollut sudaroimassa. Sanoi, että useammastikin, eli kun nyt voitti siis viimein. Joo, ja tasasta on ollut käreessä siellä aiemminkin. Tällä kertaa näin päin sitten. Joo, ja ansaitusti pelasi 10 alle tämän finaalikierroksen ja sitten Sudares. Tästä näkyvittä luokkia oli YKK, ne varmaan 7 taisi olla luokkia siinä. tavarapalkintoja, sillä oli ilmalämpöpumppua, Kyllä. robottiruohonleikkuria, TVtä. Tavaratalo Kärkkäiseltä aivan loistavat palkinnot tuttuun tapaan kisassa. Huaweiin Kell Watch GT5. Ja tässä lähdettiin juniorisarjasta. Ja Siellä mulla voittaja Onni Pikkarainen 5 alle. TD-kaveri Elias Oja. Pelaa ilmeisesti myös pesäpalloa painosta päätellen. Pelannut pesäpalloa ihan miesten sarjassa. Ja Siinä välissä jaettiin Elikkä no kaikki palkinnot, kolmanneksi viimeisenä on Erik sitten Illikainen, MPO, 15 eli alla. tämä mitä me seurattiin. Kyllä. Eli Erik otti sen 3. sijaan. Ja sitten avoimen luokan kakkossijalle Sudaronin jälkeen Lukas Nissilä 16 alle. Ja Sinne Lukas menee Devaltti Opea. ja Sieltä lähtee Devalttia matka. Alakusetti. joo, se oli Devaltin Ja akkupaketti. sitten Sitten avoimen on luokan ilmalämpöpumppu ja voittajalle lähtee pokaali. tästä ilmalämpöpumppu matkaa. Elikkä avoimen luokan voittaja ja samalla vuoden 2025 Kärkkänen Open mestari tuloksella 16 alle paari Markus Lööf. Markus Lööf. Muistan, kun Markuksen kanssa pumppua tuossa nostettiin auton kyytiin hetken päästä, niin Markus sanoikin, että tämä tulikin niin tilauksesta, että heillä on muutama vuosi sitten hajonnut ilmalämpöpumppu kotona ja ne ei ole saanut sitä korjattua kuntoon, niin No tuli niin, sitten uusi palkinnot tilanne. jaettu. Kiitoksia Joo, se meni oikein osallistumisesta tämän vuoden Kärkkäinen Openiin. Toivottavasti tykkäsit koko päivästä ja kiitoksia. Ja siirrytään valokuvaukseen vielä tuonne sitten nämä muistopalkinnot. Eikä. No niin, Tässä näkyy kaikista luokista. junioreitten, naisten FA3, MA3, MA2, miehet 50, miehet 40. Kolarin Kolli oli sillä kakkosena. Joo, sitä teki On tullut Tube-videosta. myöskin Tubeen YouTubeen niin rataesittelyä ja MPO viimeisenä. virtuaaliloggi, TV-logi ja kisasta. Kannattaa käydä katsoa YouTubessa Kolarin Kolli. Mutta mestaruudet saatiin jälleen ratkaistua ja kiitokset sponsoreille. Tässä näkyykin Kärkkäinen ja myös moni muu oli mukana. Kiitos Nivala Frisbee-seuralle ja TDlle. Joo, kiitoksia. Hienot kisat. Tosi paljon Kärkkäinen tavaratalolle tästä kisasta taas, että saatiin tällainen järjestää vuorostaan Nivalassa. Ja aivan mahtavaa. Kiitos. Kiitoksia. Hyviä heittoja. Hyviä heittoja.